Hei ja tervetuloa tähän Trollhättenin kaupungista kertovaan elokuvaan. Minun nimi on Katja Fonde ja työskentelen esikouluopettajana Salletin esikoulussa. Yritän nyt antaa teille pienen kuvan siitä, mitä Trollhättenin esikoulut on ja mitä sinä voit vanhempana odottaa Trollhättenin esikouluista. Olen parhaillaan Eventyret esikoulun pihalla. Koulu sijaitsee Kolstorpingin kaupungin osassa. Mennäänpä sisään tervehtimään esikouluhenkilökuntaa ja lapsia. Esikoulun toimintaa ohjaa maan hallituksen päättämä opetussuunnitelma. Sen mukaan esimerkiksi lasten on esikoulussa tavattava aikuisia, jotka näkevät jokaisen lapsen mahdollisuudet. Ja suunnitelmassa lukee myös, että esikoulun täytyy kannustaa lapsia tutkimaan ympäristöään. Trollhättenin kaupungin pyrkimyksenä on järjestää hauskaa, turvallista ja opettavaista esikoulutoimintaa. Esikoulussa työskentelee koulutuksen saanutta henkilökuntaa, esikouluopettajia sekä lastenhoitajia. Henkilökunta tekee yhteistyötä vanhempien kanssa, jotta jokainen lapsi saa omia tarpeitaan ja ainutlaatuista tilannettaan vastaavat hyvät edellytykset. Esikoulussa lapsellesi tarjotaan ravintorikasta ruokaa joka aterialla, joihin kuuluu aamiainen, lounas ja välipala. Tarvittaessa lapselle järjestetään myös erityinen ruokavalio. Leikki on tärkeä osa lasten oppimisesta, jonka vuoksi henkilökunta suunnittelee toiminnan siten, että jokainen lapsi saa mahdollisuuden kehittyä leikin avulla. Leikki voi olla sekä luovaa, hauskaa että opettavaista, ja henkilökunta on taitava luomaan oppimistilanteita arkipäivän toiminnassa, esimerkiksi lasten ruokaillessa, mutta myös kokoontumisessa ja luovissa ympäristöissä, kuten ateljeissa ja askartelutiloissa. Esikoulussa lapset saavat kehittää omaa kulttuuriaan ja identiteettiään. Siellä ahkeroidaan myös paljon kielen parissa ja lapsille tarjotaan jo aikaisessa vaiheessa mahdollisuus kehittää ruotsin kielen taitojaan. Tutkimukset osoittavat, että lapselle on edullista kohdata uusi kieli mahdollisimman varhain. Esikoulu on Ruotsin koulujärjestelmän alin aste. Esikouluopetus valmistaa lasten varsinaiseen kouluun ja pyrimme luomaan lapselliselle parhaat edellytykset menestyä koulussa. Esikoulun piiriin kuuluvat yleensä 1-6-vuotiaat lapset. Kaikille 3-6-vuotiaille lapsille on oikeus maksuttomaan esikoulutoimintaan keskimäärin 15 tuntia viikossa, yhteensä 525 tuntia vuodessa. Toivon, että nyt olet saanut hieman entistä paremman kuvan esikoulutoiminnan sisällöstä. Olet aina tervetullut ottamaan yhteyttä koulutushallintoon, jos sinulla on kysymyksiä tai mietit jotain. Voit tietysti kääntyä suoraan esikoulun puoleen. Lisätietoja ja yhteistiedot löydät Trollhättenin kaupungin kotisivuilta.